Gaza City Marketissa myydään Israelissa tuotettuja SodaStream-laitteita. Israel suorittaa kansanmurhaa, joka on yhä käynnissä hauraasta ja reaalimaailmassa toteutumattomasta asennosta huolimatta. Israel myös jatkaa apartheidia ja laittomia siirtokuntia Palestiinassa. Me toivotaan, että Kesko seuraa S-ryhmän esimerkkiä ja lopettaa israelilaisten tuotteiden myymisen. Israelilaisten tuotteiden ostaminen ja myyminen on Israelin tekemien rikosten hyväksymistä ja rahoittamista. Tällä aktiolla haluamme tukea boikotointia ja siksi ollaan kerätty näihin kärryihin tuotteet, joita ei pitäisi olla myynnissä. Me jatketaan näitä kauppa-aktioita ja meitä voi tulla kysymään lisää siitä, mitä tuotteita kannattaa boikotoida. Esimerkiksi TDS-kampanjan sivuilta löytyy lisää tietoa. We are here today to make a statement in support of Palestine and to call on people to boycott Israel. This city market sells SodaStream products produced in Israel.